Natalia Kuikka ja pelaan topparia ja laitapakkia. Kemistä on kotosi ja siellä pelasin siihen asti, kun muutin Jenkkeihin yliopistoon. Että... Niin, siellä on pelannut ihan junnusta asti ja vähän niin kuin kaikki sarjat käynyt läpi. Että B-tytöt ja PSM, ollaan pelattu jo naiset kakkosesta ykköseen ja sitten pääsin myös liikaa. Että tota... Joo, Kemi-into ja Visan pallo ja Merilappi United sitten lopuksi. On kyllä aika paljon tullut erilaisia kohokohtia, että on tullut tappioita ja voittoja, mutta tota, myös on sitten yliopistomestaruus tullut ja Ruotsin mestaruuksia, ja, mutta aika vaikea niistä sanoa, mikä niistä on niin kuin jäänyt parhaiten mieleen, mutta kyllä niitä on ihan kivaa kasaa tuolla mulla. Että. No se on kyllä nyt tässä vuosien aikana vaihtunut tosi paljon, mitä se merkitsee, mutta tietenkin nyt siitä aluksi oli vaan harrastus ja niin kuin, paikka, missä nähdä kavereita, ja sitten loppujen lopuksi siitä on tullut niin kuin, oma työpaikka. Et, tota, aina on niin kuin, ollut tosi tärkeää, että niistä joukkueelle se tulee silleen, vähän niin kuin perhettä. Et, nyt on pystynyt sieltä ihan junnuvuosista asti niin, saamaan ystäviä, jotka on vieläkin kavereita. Ja sitten on vähän niin kuin joka joukkueessa, missä on pelannut, niin sieltä on jäänyt käteen aina sellaisia ihmisiä, jotka on niin kuin jäänyt mun elämään. Että tota, ehkä se jalkapallo on sitä, niin kuin, että tutustuu uusiin ihmisiin ja sitten niistä tulee eli-ikäisiä kavereita. Mä muistan, me oltiin Eerikkilässä. Ne on ne perus Eerikkilän mini ekat pelit. Tota, mä kyllä muistan, niin. Tuli kansallislaulu, niin kaikki on ihan täysillä, koska se oli tietenkin ensimmäinen kerta, että kaikilla on maajoukkue päätä päällä. Et se oli kyllä kuulosti ihan hirveältä, mutta tota, se oli kyllä tietenkin kylmät väreet siinä. Se ei kyllä piehti kavereiden käsistäkin, että kyllä se oli aika hieno fiilis. No mä oon kyllä aika, tota, en nyt sanoisi, että laiska. Varmaan oma perhe sanoisi, että joo, mutta tota, aika tota, kotioloissa tykkää olla, että on aikamoinen pleikkarin pelaaja, että sitä tulee pelattua, mutta myös nyt kun on tuolla Jenkeissä ja on aika tommonen kiva kaupunki, niin on sitten myös käynyt kävelee ja käynyt kahviloissa ja niin kuin, viettänyt aikaa joukkueellisten kanssa, mutta aika kotioloissa mä tykkään olla. No mä itse asiassa tykkään seuraa tosi paljon amerikkalaisen jalkapalloa, että se on niin kuin niin eri mitä sitten normiputis, mutta tota, siitä on ollut kiva katsoa, että ne on kyllä tosi taitavia ne tyypit, kun sitä pelaa. Ja sitten tietenkin tykkään katsoa, jos tulee vaikka just olympialaisia ja eri kisoja, että niitä sitten aina seurailee, mutta ei sinänsä ole niin kuin tiettyä niin kuin lajia, mitä seuraa tosi paljon. Mä kyllä sanoisin, että mä oon suht rauhallinen, mutta sitten jos mä innostun jostain, niin sit niinku voi mennä niinku 0-100 ihan niinku sekunnin milli. Mikä se on milli? 0-100 menee kyllä aika nopeasti. Enpä tiedä. Mä veikkaan, että jos olisin lopettanut uraa vaikka yliopiston jälkeen, niin luultavasti olisin tota, mennyt tota, no vähän riippuu, että mihin mä olisin jäänyt. Varmaan Suomessa olisin ehkä mennyt poliisikouluun, mutta sitten tota Jenkeissä niin mä olisin suoraan päässyt jo perätsä töihin. Mutta sitten mulla on itsellä niinku unelmana auttaa ihmisiä, joiden oikeuksia on rikottu. Että sitten sitä työpaikkaa ja nyt oikein tiedä, missä, mikä se tietty paikka on, missä mä haluan tehdä sitä, mutta olisin alkanut etsiä sitä mun omaa mielenkiintoa siihen asiaan, että miten mä pystyn niitä ihmisiä auttamaan. No mä aloitin pelaa Vuosaaren Vikingeissä. Siellä pelasin aika monta vuotta. Ja sitten siirryin PKC:een